Olkaa hyvä. No niin. Terve Heikki. Päivää, päivää. Kausi 3, jakso 5. Edellisestä vajaa 2 viikkoa. Palautetta on tullut, kaikki ennätykset on mennyt rikki. Yli 2000 kuuntelukertaa ja katselukertaa yhteensä. Ja se, mistä mä oon positiivinen, niin positiivisesti yllättynyt, niin se palaute on ollut myös positiivista. Eli negaa ei ole juurikaan, tai minulle ei ainakaan tullut ollenkaan. Onko sulla? No kun ei ole tullut. Se, että Eikö rupesin oikeasti miettimään, että sanoiko joku jotain, että rupesin, tuli vähän puun takaa tuo kysymys, mutta en mä muista kyllä, että olisi tullut niinku mitään semmoista niinku oikein sille, että joku sanoi, että voisitte, sitten tuli niinku kehitysideoita on tullut silleen paljon, että ihmiset ajattelee näköjään näitä asioita paljon positiivisemmin silleen, että ei ole tyrmättä, mutta voisitteko ensi kerralla vielä vähän niinku pohtia sillä tavalla samalla ajatuksen juoksulla, mitä olette nyt tässä harrastanutkin. Että semmoinen tietty kliinisyys pois ja sitten, että kun te olitte viimeksi kasannut semmoisen vähän niin kuin tietopaketin siihen, joo, niin sitä on niin kuin toiveissa tullut lisää ja sitä on tullut useammaltakin henkilöltä. Mulla on sama homma, on tullut ja siihen myö pyritään tästäkin eteenpäin. Kyllä. Niin ja olihan se ajankohdallisesti aika onnistunut julkaisu meiltä niin kuin, just ennen sitä hurrikaanin silmää, niin saatiin se pihalle ja siitähän sitten on ollut tapahtumia Jyp Jyväskylän ympärillä se viimeiset pari viikkoa, niin vähintäänkin riittävästi, ja siellä se positiivisuus ei välttämättä ollut se ykkösteema. Ei ole, ja koitetaan nyt sille aika objektiivisesti taas tälläkin kerralla käydä sitä lävitse, ja niitä asioita on vattuttu niin paljon, mutta niin voisi kerrata, että mitä sen jakson jälkeen on käynyt, niin sen voisi käydä niin lävitse, ja mitä siellä niin kuin meidän niin kuin mielestä olisi voinut tehdä toisin. Mm, kyllä. Ehkä se on nyt, voi olla jo saivarteluakin osa, mutta paljon asioita siellä kyllä on, mitä olisi voitu paremmin tehdä. Niin. Niin. Eli jos vaikka lähdetään niin tätä hetkestä, mitä nyt on tapahtunut ennen sitä edellisten podcastia, niin miten sä haluaisit, että niin oikeasti sulla lähtee tämmöinen, että jos tulee tämmöinen ikävä asia, niin miten sä haluaisit, että semmoinen asia tiedotetaan? No kyllä siinä pitäisi olla pikkusen faktaa, ja sitten yleissävy saisi olla aika neutraali, että siinä ei henkilöstä muodostettaisiin minkäänlaisia mielipiteitä suuntaan eikä toiseen. Ja mielellään sitten suht nopeasti sen tapahtuman jälkeen, että sillä saataisiin leikattua ne huhut pois siitä lehdistöstä, koska ei niitä suotta haaskalinnuksi noita toimittajia kutsuta. Niin, kaikki kunnia sille, mutta kun siellä on kuitenkin semmoisia, että siellä on semmoista niin sanottua nälkää tehdä tätä hommaa. On, on. Ja sitä pitääkin olla. Sehän on, kyllä, ehdottomasti. Median tehtävä on niin kuin näitä asioita käsitellä ja tuoda julki ja spekuloida. Eihän se, ei me kuitenkaan Neuvostoliitossa tai Venäjällä olla. Pitääpä olla semmoinen tapahtuma ollutkin, että tapahtumaketju olisi mennyt näin. Ensin tulee aamulla tietoa, että päävalmentaja vaihtuu. Siitä olisi niin kuin tullut välittömästi tiedote ulos. Päävalmentaja vaihtuu. Sen jälkeen Pönö Heiskasen haastattelu. Minä olen uusi päävalmentaja, olisi kertonut. Me lähdetään joukkueen kanssa nyt tästä eteenpäin. Ja samaan aikaan tässä olisi tullut tieto, että illalla kello 17 on hurrikaani varattu medialle. Mm. Tervetuloa media. Mm. Siellä ovat paikalla XXX, eli nämä, jotka ovat eniten mediassa pyöräneet, Seppänen Viitanen ja uusi päävalmentaja. Kyllä. Ja ehkä tarvittaessa joukkueen kapteeni, mun mielestä ei välttämättä tarvitse. Siellä on tiedotustilaisuus, missä voi kysyä. Tämän jälkeen Albertti olisi soitettu tuosta paikalle, ja Albertti olisi videoinut siinä se homman sillä tavalla, että olisi niin kuin tehnyt se, että siitä olisi niin kuin julkaistu semmoinen netti, siis semmoinen videon pätkä. Media olisi voinut kysyä siellä kysymyksiä. Ei mun mielestä tarvitse se YouTube, kun ne sitten osa menee kyllä niin, niin ohi, että siihen ruveta kirjoittamaan. Näin olisi hoidettu niin kuin eka päivä siitä. Kyllä. Niin miltä olisi niin kuin fiilis ollut? No eihän sitä tämmöistä mylläkkää olisi päässyt tulemaan. No kun ei munkaan mielestä, että sitten olisi lähdetty siihen niin kuin tartuttu härkää sarvista ja sitten olisi niin kuin ollut se, että olisi niin kuin kerrottu, että mitkä ne syyt on. Nyt niitä on pantattu aika pitkään, no osa on tuolta nyt sitten tihkunut ja osasta on sanottu niin kuin ihan suoraan, että on pelilliset asiat ja muuta. Mm-hmm. Saman tien illalla sillä, että kello 17 olisi siinä ollut Seppänen ja Viitanen vierekkään tälleen kahvin ja pullan kanssa siinä. Mm-hmm. No niin, se on se 5-5 peli, niitä maalipaikkoja ei tullut tarpeeksi. Tähtipelaajat on liikaa vienyt joukkuetta eteenpäin ja ylivoima on toiminut liian hyvin. liian hyvin toiminut ylivoima. Ja sitten on
Sitten on tämäkin on itse asiassa muutaman kerran puheessa, niin, eli maali odottama on ollut pieni. Kyllä. Ja laskemaan päin. Oliko vielä, että laskemaan päin? Taisi olla mun mielestä. Niin tota, tämmöinen, ja sitten niin se olisi tarkoitettu niin sanotusti grab by the balls. Kun vaikoskalainen sähkömieskin sanoo joskus aikoinaan, että kun mä mokaasin, niin sanotaan, että käsi vaan virheen merkiksi pystyy saman tien. Kyllä. Että niin turha vatulointi jäisi pois siitä. No näin, ja kun nämä kaikki on kiistattomia faktoja. Niin. Tässä ei tarvitse mennä minkään hätävalhentaa muun taakse. Ei. Vaan lyön pam pam pam, tossa on faktat. Tän takia tää tapahtui. Kysykää, jos on kysyttävä. Ja minkä takia live-lähetys YouTubessa? Sen takia, että sitä voi ihmiset seurata. Me ei tiedetä tällä hetkellä sen enempää käytännössä kuin se, että me ei olla missään aamupalatilaisuuksessa oltu, eikä saatu kutsuakaan sinne, koska niinpä, meillä on yhteistyökumppaneita. Mä oon Kirjo huudan tuolla peleissä ja säkin huudat siellä, mutta sä huudat katsomusta. No just näin. niin jos tämmöinen asia olisi tehty siinä, niin tämä olisi kaikkia niin kuin rauhoittanut niinpä sitä toimintaa siinä ympärillä. Ja siinä vaiheessa, kun yleensä tulee joku moka tehtyä, niin mitä johtajat tekee? Johtajat nostaa askeleen ylöspäin, tulee siihen kansa eteen. Sen jälkeen kaikki kommunikointi keskitetään joko Viitaselle tai Seppäselle. Sitten ne vastaa 3 viikkoa puhelimeen yötä päivää. Ja sen jälkeen kohu on laantunut. Siinä sivussa joukkue on saanut olla rauhassa. Ja Pönylle olisi pitänyt tässä välissä itse asiassa heti alusta lähtien sanoa, että sinä vastaat sitten yhdellä lauseella, jos ei yhtä ainutta adjektiivia, seisot suorassa. Ja minä olen nyt joukkueen päävalmentaja, me lähdemme menemään eteenpäin. Miten pelissä kävi, niin sen jälkeen sanot, miten pelissä kävi, tuolla lehdistössä ja muussa. Eli tamponi suuhun siihen, kyllä, silleen, että mongertaa vaan jotain. Kaikki bullshit pois. Kaikki ylivoimainen, ihan siis niin neutraali kuin voi vaan olla. Mä tähän haluan yhden tavallaan tarttua tähän sun äskeiseen paatokseen, että tiedotus, meillä on myöskin toimitusjohtaja, tai siis ei meillä, me ei olla Jypi Jyväskylä, vaan Jypi Jyväskylällä on myös toimitusjohtaja. Ja mä näkisin, että ehkä toimitusjohtajakin olisi hahmo, joka voisi tiedottaa asioita, mutta ei ole nyt Korpelasta juuri kuulunut tämän viimeisen 2 viikon aikaa. Ei ole kuulunut. Mä epäilen, että hänellä on enemmän se, että pyörittää niin kuin tämmöistä, että näitä pelitapahtumia, se, että miten nämä kioskit toimii, muuta. Toisaalta, miksei tässä voisi voinut vaikka tässä tapauksessa tehdä semmoiset juhajunnut? Sulla olisi ollut tuossa noin, sä olisit täällä kävellyt täällä käytävällä 2 tuntia illassa fanien keskellä, sä olisit kuullut sitä vitsailua, tai meni sanoa sitä ruumalaisella, mutta sulla olisi varmaan tullut kaikenlaista lokaa siinä niskaan. Mutta tuo on julkinen ammatti. Itse siihen ollaan niinku haettu ja itse se myös kannetaan, niin sitten vaan kuuntelet ja vastailet asiallisesti siihen. Ja sähän käytännössä toistat niitä samoja mantroja, mitä oltaisiin voitu niinku aikaisemmin jo julkaista, että näin on menty, näin on tehty, nyt mennään eteenpäin. Just näin. Hei, ja sitten niinku sille faneillekin heittää vähän palloa takaisin, että hei, me ollaan nyt parhaamme tehty, tätä on tämä asia mietitty pitkään, tässä on nyt tullut tämmöinen tilanne. Selittää tuossa sama juttu 700 kertaa, seuraavassa pelissä enää 300 kertaa, sitten tippuu sataseen ja viimeiseksi tulee joku oikeasti humalainen kysymään, sitten enää kuin 2 kertaa. No, sen jälkeen kohulaan. Kyllä, juurikin näin. Olet aivan oikeassa. Kyllä. Siis, no, se nyt ei mennyt ihan näin. No ei mennyt, ja sitten niin kun tässä on tullut kaikkea lieveilmiöitä ympärille. Sitä, että halutaan nyt joukkue keskittyä asiaan, tai joukkueelle annetaan rauha ja asiaa ei enää kommentoida. Niin mun mielestä se, että jos sanotaan jostain asiasta, että sitä ei enää kommentoida, niin mitä se ihmismielen päässä aiheuttaa tässä? Se tulee 7 miljoonaa uutta kysymystä siellä, kyllä, sä alat epäilemään sitä kaikkea siinä ympärillä. Ja mä sanon tän nyt ääneen, mutta ihmiset ajattelee tällä tavalla. Niin ne ajattelee. Silloin kun ei ole faktaa, niin silloin se lähtee se mielikuvitus laukkaan. Niin. Sitten se muuttuu osatotuuksiksi ja jopa totuuksiksi. Kyllä. Ja sitten kun se, jos pidettäisiin se asia koko ajan aukinaisena, pikkusen pinnalla tässä, ei menkäs minkään asian taakse. Tässähän tulee just semmoinen, että niinku, mitä siellä vielä on tapahtumassa? Mitä siellä on vielä tapahtumassa? Mitä siellä pinnalla muhii? Ja niin, onko siellä vielä joku semmoinen juttu, mitä ei haluta kertoa? Näinpä. Sitten tulee semmoinen vielä tähän näin kaikkena tähtenä, tulee tämä Niku-keissi, mikä on periaatteessa varmaan liitännäinen jollain tavalla, mutta siinä on 2 irrallista asiaa, näin on ainakin ilmoitettu, että on.
niin sitten kun tämäkin tulee tähän ympärille, niin kokonaan se alkaa se ilmapallo oikeasti taas kasvaa takaisin niihin äärimittoihin. Mm-hmm. Taas ruvetaan ampumaan. Ja ennen sitä kerkisi olla tämä fanien keissi. Sitä me ei käydä lävitse. Mä en... Ei lähetä siihen. Joo, ei. Mutta se, koko ajan se pallo vaan paisuu niin, takaisin. Joo. Pikkusen puhallettu ilmaa pois, niin taas on lävätetty isoksi. Just näin. Joo. Se... Oliko liian, liian väkevää? Siinä tuli paljon puhetta. Täytyy oikein miettiä, mitä seuraavaksi niin, sanoo. Siis, mä voin jatkaa tästä näin vielä. Ja sitten, niin kun, sitten koska se aamiaistilaisuus oli tossa. Ja sehän on ollut sillä tavalla, että sitä nyt, no joo, niin sitä nyt ei kuulu niin kuin sillä tavalla yhtään mitään, että siellä on keskusteltu. Se on kuitenkin todettu, että se on luottamuksellinen tapahtuma. Mm-hmm. Se on ihan ok, että se on luottamuksellinen tapahtuma. No, siinä on varmaan tämä faniryhmän kautta tapahtunut. No, epäselvyys, niin on taustalla siinä, että nyt ollaan sitten luottamuksellisesti liikkeellä. Mitä luottamuksellista siinä on, jos tämä puretaan osiin se homma? Minä kunnioitan kaikkia yhteistyökumppaneita ja minusta hienoa, että ne on mukana tässä ja kyllä, ne saavat tästä paljon. Mutta millä tavalla se ero on sitä 20 vuotta tuolla katsomassa istuneesta, joka ostaa se hyvä istumapaikkakortti aina, syö 60 lihapiirakkaa kaudessa täällä näin, ostaa pelipaidat. Pelipaidan, karkkia, ostaa Game War-paidan, mitäs muuta, juo limsaa, käy kaljalla. Näinpä. Niin se, mun mielestä se jää nyt tässä täysin ulkopuolelle, että nyt ollaan niinku kahden faniryhmän kanssa keskusteltu, mikä ei mennyt ihan putkeen. Sitten on keskusteltu yhteistyökumppaneiden kanssa. Ja se tilaisuus oli luottamuksellinen. Minkä takia tämmöinen luottamuksellinen tilaisuus ei olisi voinut sen heittää auki? Että vaikka, että hei, tulkaa yhteistyökumppanit pääsee paikalle tänne näin muille lähetysnetissä. Nyt tulee semmoista pientä, asiaa. Ne voi kysellä meiltä. Ne ihmiset voi kysellä siellä. Muut voi seurata tätä tapahtumaa netistä. Ja mitä todennäköisimmin siellä on myös kysytty semmoisia kysymyksiä, mitkä pyörii ihmisten päässä. Ihan taatusti on. Ja sitten jos siellä on esitetty jotain näitä juttuja siitä, esimerkiksi pidetty PowerPoint-esityksiä jostain, niin se on ihan helvetin hienoa, kun se olisi ollut silleen, että tämmöisiä juttuja on siellä, jos siellä on ollut tilastoja, mihin mitä me ei olla nähty ollenkaan, niin se auttaisi ymmärtämään tämä asia. Niin se auttaisi. Eihän se nyt perkele, kun ei, siis se jotenkin silleen, että mä niin kuin haluan ymmärtää, että miten tämä on tämä homma niin kuin mennyt eteenpäin, mutta nyt niin kuin semmoinen avoimuus tähän, kaikki kortit levälle. Siis kaikki kortit sillä tavalla levälle, jos on joukkueen sisäisiä asioita, niitä ei tarvii kertoa. Ne voidaan sanoa, tämä on joukkueen sisäinen asia, mutta me toimimme näin. Näin mennään eteenpäin. No edellisessä jaksossa tästä tiedottamisesta ja avoimuudesta puhuttiin. Ja sitä mä peräänkuulutan edelleen tiettyyn rajaan asti. Ja niin kuin sanoit, niin nämä koppiasiat ja muut, niin ne on niitä, mitkä pysyy siellä kopissa. Mutta nyt tuossa kun iltapäivälehtiä lukee viimeisen kahden viikon ajalta, niin aika paljon siellä spekulaatioita leijuu ja siellä on useampikin toimittaja minun mielestä syyllistynyt olettamaan asioita tietyillä tavoilla ja kertomaan niitä totuuksina. Sitähän me ei tiedetä, onko ne totta vai ei, kun ne on ainakin niin minun näkemyksen mukaan täysin oletuspohjalta. No kun me ollaan kuullut nämä samat, joo, me ollaan ihan varmasti, tänään tuli se viimeisin Sassa Huttusen juttu, mikä löytyy, niin siinäkin oli semmoista, ei siinä, no kaikki ne on täällä hallilla pyörinyt ne huut. No ne samat huut on 2 viikkoa tässä pyörinyt. Jotenkin sille, että se on kerätty semmoinen paketti, niin tämä niin pitäisi saada jonkunlainen loppu. Ja se loppu ei tule sillä, että sä ilmoitat, että nyt me lopetetaan tämä keskustelu. Ei taatusti loppu. Kyllä ihmiset janoaa sitä tietoa ja siellä on, niin kuin sanoin, niin nämä median edustajat, niille maksetaan palkkaa siitä, että ne kaivaa sen tiedon esille ihmisille. No mä laitoin yhdelle median edustajalle itse asiassa viestinkin tuossa, että missä tällä nyt ihan vitsinä heitin semmoisella hymiön kanssa, että missään vaiheessa Sassa Huttunen aktivoituu. 4 päivää meni. Just. Ja tuli tämä, mikä oli tänä aamuna joo, siihen, joka oli pitkälle kirjoitettu. Joo, ja Sassa on ollut X:ssä aika aktiivinen tuossa jo. Kyllä. Koko tämän kohun ajan. Joo. Kyllä siinä oli joo, sieltä mä tätä panttasin tässä jo vähän aikaa, niin kuin sitten kyllä. Onko sulla niin kuin lisättävää tämä? Mä etenkin, no ei mulla oikeastaan, mun mielestä tunkio ei meidän kannata enää penkoa yhtään sen enempää. Kyllä niin. Sitä saa tehdä ihan jotkut muut. Et meillä on tässä nyt muitakin hyviä juttuja tulossa, sulla on siellä listassa Tässä nyt käytännössä aika paljon niin kuin sitä, niin kuin niitä syitä, näin tuli jo tuossa avattiin, eli just että maalipaikkojen vähyys ja muu vastaava. Jos niitä olisi avannut, niin okei, sitä käytiin jo lävitse. Mutta jos me nyt ruvetaan miettimään sitä, että millä tavalla tämä lähtee tämä kausi tästä menemään eteenpäin, niin miten sä näet asiaa?
No sanotaan, että vuorokausi sitten mä näin tämän huomattavasti pessimistisemmin, mutta sitten eilinen Tappara voitto muutti näkökulmaa aavistuksen positiivisempaan suuntaan. Ja ennen kaikkea siitä se positiivinen fiilis välittyi siitä, kun Teemu Eronen teki voittomaalin, niin jätkien ilmeitä, kun ne kerääntyi sinne kulmaan juhlimaan sitä maalia, plus pelin jälkeen, kun veini ympärille tuli pelaajat, niin oli se nyt vähintään niin kuin runkosarjan voitto tuuletusten veronen juttu. Kyllä siellä huoku semmoinen vapautuneisuus ja ihan aito ilo siitä voitosta jätkistä. Mä lähinnä sitten, mä pyrin katsomaan sitä tilleen, koska mulla niin kuin on aika tuoreessa muistissa se, että kun on puhuttu siitä, että siihen peliin pitää saada semmoista iloisuutta ja rentoutta ja luovuutta ja muuta, niin minkälaista luovuutta, rentoutta ja iloisuutta sä eilisessä pelissä näit? Tuuletuksia ei lasketa ja veini ympärille, eikä Erosen niin kuin sanotaan semmoinen 3000 kilon kivipaasi lenti olkapäältä pois. Sitä ei lasketa, mutta mitä sä näit siinä? No, jos lähdetään ykköskentästä, niin mä näen ykköskentässä selkeää turhautumista ja alisuorittamista. Jerry oli ensimmäiset kaksi erää. Ei ollut oma itsensä. Siinä tuli harhasyöttöjä ja kiekon menetyksiä ja oltiin ehkä vähän niin kuin minun näkemyksen mukaan peli ulkopuolella. Mutta sitten se, mikä oli plussaa, niin kakkosketju, nyt kun J.J. Smith palasi takaisin, niin heillä oli taas sitten hyvää tekemistä siinä, niin kun, vaikkei maaleja tullut enempää kuin se yksi, mutta siinä oli aihioita, niin kun, hyviä aihioita oli näkyvissä. Ne ei ehkä vielä vaan tuottanut tarpeeksi tulosta, tai riittävän tuloksen ne tuotti, voitto tuli. Samoin kolmosketju, Koskela, oli hyvä, tosi raikkaalla jalalla liikkeellä. Ja sitten mitä seurasin paljon, niin oli Pulkkinen ja Miks Tumanovs. Eli nämä, no miksi hän ei ole paljon tällä kaudella edes pelannut, että Pulkkinen oli hyvä, erittäin varma, kovan karvauksen altakin riitti niin sanotusti ballsit harhauttaa ja siirtää vaan kiekko siihen lähimmälle kaverille. Ei puntti tutissu ja Tumanovs pelasi kanssa erittäin hyvän pelin. Mutta se, että kyllähän siellä oli sitten paljon sitä pakottamista ja vähän semmoista virheitä pelättiin, että ei niin kuin se luovuus ja iloisuus puuttu siitä hetkittäin siitä pelistä. Hetkittäin se pilkahteli kyllä siellä. Mä itse asiassa vein ihan täysin sanat suusta. Mun mielestä se oli varovaista peliä. Siellä pelattiin nyt niin kuin mun mielestä, puhutaan nyt edeltävästä valmentajasta, ei sanota enää rautakorpea, mutta edeltävä valmentaja alla pelattiin enemmän rennosti, enemmän rohkeammin. Nythän me oltiin siinä trappiin, juntattiin saman tien se tilanne. Se maali muuta, mikä tuli siinä, niin se vähän näkyy huonosti telkkarissa, mutta siinähän pelattiin tyylikkäästi pystyyn, että tuo Honkahan veti sen niin kuin se saman tien käänti sen pelin sinne pystyyn ja sitten CJ Smith oli keskellä vauhissa ja se veti sinne sinisen kulmaan ja sitten pikku Lättynen siihen keskelle ja se oli oikein hieno ja tuommoista toivoa. Tämähän oli sitä niin Jukurit-malli toimintaa, mitä silloin oli, kun Juha-Matti Aaltonen sai jäädä tuonne itsekseen Venäjälle aina. Nopeasti pystyy ja se oli Hongalta loistava avaus siihen Braden Christopherille ja Christopherilta hyvä haku, että se näki Smithin siinä keskellä. Ja mä oon niin kuin Jerryn puolesta, mä harmittaa ihan suunnattoman paljon, että kun tää kausi on tässä nyt niin kuin vetty yössä oikeasti 9 peliä sen niiden tapahtumien jälkeen, niin sitten eilen oli se pilkahdus siinä, mutta kun puristaa mailaa niin paljon, että kun kiekko ei pysy hallussa, syötöt jää sillä tavalla, että tulee semmoisia mokia, mitkä ei ole Jerryn mokia. Ne on F-juniorin mokia, semmoisia, että tulee huono ja laaduton syöttö. Jerryhän on niin kuin äärimmäisen syöttövarmo pelaaja, joka antaa niin kuin sen puhtaan perinteisen syötön. Tulee niitä ihmeellisyyksiä ja tulee niitä semmoisia taidonäytteitä. Muun muassa niin kuin täys miettii sitä rystylättyä siihen keskelle. No joo. Mistä haettiin? Sehän oli mun mielestä ihan helvetin hieno siinä, että kun toi Jerry lähti kiertämään sinne, niin Eronen lähti pikkusen, otti eteen siihen liikkeen silleen, että se pääsi sitä kahden pelaajan. Jerry imi kaksi ukkoa näin itseensä kiinni ja sen jälkeen semmoisella metrin mittaisella pienellä syötöllä, mitä minä arvostan suunnattoman paljon, pieniä lyhyitä syöttöjä, niin siihen Erosen keskelle. Ja Eronen kerkisi vielä katsoa, että nyt ylänurkka on auki ja sinne he lähti. Oli. Ja se oli semmoinen, sanotaan, että harvoin kotisohvalta pomppaa pystyyn tuulettamaan, mutta silloin siinä joutui, koska siinä pilkahti se jerrymäisyys. Varma kiekolla siinä dominoi hyökkäyspäätä, ottaa siitä kahden pelaajan välistä, imee ne itteensä niin kuin sanoit, ja pieni siirto siihen ja voittomaan. Niin noin sitä pitää pelata sitä jääkiekkoa. On, ja hyvä puoli, niin nyt puolustettiin niin kuin pitää puolustaa. Siinä maaliessa oli uhrautumista. Siinä niin kuin mun mielestä Vainio pelasi näin silmämääräisesti. En ole katsonut mitään tilastoja, siitä anteeksi kaikille. Mutta niin
mun mielestä Vainio pelasi yhden parhaista peleistään tällä kaudella. Se oli jotenkin semmoinen, että niinku siinä oli semmoinen, että siinä oli, se oli niinku asia ytimessä, kun joskus se on mun mielestä vähän ollut silleen poissa oleva ja vähän haahullut tuolla. Se pystyy perussuoritukseen, mutta tällä kertaa se mun mielestä, se kiinnitti huomioon, että miten Vainio pelasi. Kyllä. Ja siinä oli, Tapparalla on muutama hyvinkin laadukas maalintekopaikka syntymässä, mutta siinä käytännössä yhtä lukuun ottamatta, niin saatiin kyllä puolustettua pois. Että siinä oliko yksi semmoinen, missä Levitsi pääsi Veinin kanssa nokakkain ja Veini torju. Veinille täydet pisteet eilisestä oli kyllä hyvä peli Veiniltäkin. Kyllä. Ja näihin aikaisempiin 9 peliin, mitä on, niihin ei kannata mun mielestä mennä. Tämä voittoa kannattaa pohtia siellä, koska niin kuin mun mielestä on tapahtunut semmoisia virheitä niissä 9 pelissä, että se on ollut niin kuin eka maali on tullut aina omaan päähän ja sen jälkeen niin kuin selkä on mennyt ihan kyttyä. Olkapäät on tippunut tuonne lonkkien tasolle ja siinä on niin kuin hyvä, että ne voisivat melkein vetää paidasta pois kentältä, että se on niin, niin masentunutta ollut se toiminta siellä. Ja sitten kun itse on tullut pelaajapäädyssä ollut haastattelemassa, niin joka toinen sana alkaa siinä, kyllä se jollain kirosana kirjaimella tärähtää käyntiin, että kyllä siinä on ollut semmoista niin kuin se toiminta. Ja mä nyt niin kuin eilen mietin just sitä hommaa tässä näin, että kun isompaa kuvaa tässä, nämä oli hyviä ne huomioita nämä mitä tässä pelissä, mutta isompaa kuvaa tässä näin, niin minkä takia Erone on ollut kadoksissa nämä tietyt. Okei, nyt se teki maalin, se oli paljon enemmän esillä. Mutta kyllähän Erone on alkukauden, niin, tai sanotaan, että syyspuolen kauden, niin Eronehan mun mielestä ei se ollut omalla tasolla verrattuna niihin pelikanssien vuosi. Nyt kun se oli sen puolustuksen kingi, päällikkö, suurjohtaja, se oli siellä silloin kapteenin natsat, niin nyt se on sillä paikalla, missä sen kuuluu olla. Joo, mä näen sen tämän Erosen syyskauden ehkä hivenen varjoissa vaeltamisen ihan fanin silmin siitä osittain varmaankin johtuvaksi, että Niku on ollut niin selkeä tavallaan se ykkösheppa siinä puolustuksessa ja on saanut ykkösylivoimassa vastuuta ja ykköskentän vastuuta. Ja Erosen rooli ei ole ollut ehkä ihan se, mitä hän toivoisi ja missä hän olisi parhaimmillaan. Että nyt selkeästi oli kyllä Eroseltani niin huikea peli eilen. On ja sitten kun Erosella on se, Erosen hyvyys tulee siinä, että kun se ylivoimahan muuttuu ihan täysin, kun se Niku on sitä pois, koska Niku tykkää pitää kiekkoa. Erone on pikkusen suoraviivaisempi, ei ole semmoista tyylittelyä lättyä, ei heitele rystyllä pikkunäppärää semmoista, mikä on se Nikun tavaramerkki. Ja Nikuhan on siinä niin kuin äärettömän hyvä. Varmaan Suomen SM-liigan tällä hetkellä paras puolustaja. Ja yksi Euroopan parhaat. No, sekin vielä. Niin, no erilaisia pelaajia. Niin onko tässä nyt sitten semmoinen tilanne, kun voidaanko me miettiä sitä siinä, että Jypillä on ollut liikaa hyviä ykkösviulun soittajia tuossa? Se on hyvin mahdollista. Me pohittiin silloin, kun tuli syksyllä yksi tapaus tuossa, kun kaveri lähti nyt sitten tuonne mihinkäs tsekkeihin, vaan Slovakiaan se meni. Eli tapaus Seve. Niin oliko just semmoinen, että ei ollut sellainen rautakorven tyylinen pelaaja? No ei varmasti ollut. Mutta oliko myös sitten semmoinen kaveri, joka niinku aiheuttaa semmoista huolta kavereille? No miten tässä Erosella voisi tällä hetkellä päässä pyöriä? Ei ole kysytty Eroselta, voidaan ehkä joskus kysyä, mutta en usko, että vastaa. Mutta voiko tässä myös olla semmoinen tilanne, että Erosen päässä on koko ajan ollut se, että kun hän haluaa lisää, hän haluaa olla paras. Hän on tottunut siihen, että hän on siinä, koska kaikki puheet, mitä tulee, kaikki haastattelut, ne on niin kuin johtajuus, on johtaja. Kyllä. Niin jos et sä pääse olemaan se johtaja, sä et pääse välttämättä olemaan esillä, niin miten sun itsetuntos käy siinä pelissä? Ja motivaatio ja sitten pelituntuma, pysyykö se yllä siinä, kun ei tule minuutteja ihan niin paljon kuin on ehkä pelikanssissa tullut silloin. Niin. Parhaimmilla vuosilla. Kyllä. Sitten, ja semmoisia niin yksinkertaisia asioita, että kyllähän perussuorituksen tekee siinä. Mutta se, että kun sä hyppäät sitä perussuorituksesta siihen ihan äärettömän hyvään suoritukseen, niin siinä tarvitaan se pikku ripaus. Just näin. Kyllä tarvitaan. Joo, mun mielestä niihin 9 aikaisempaan tappioon ei kannata kyllä mennä. Siellä sattuu ja tapahtuu jos jonkunlaista. Että antaa niiden pelien olla historiassa ja yritetään katsoa eteenpäin. Niin, ja sitten yksi asia, mitä mä toivoisin eilen, niin mulla vaan yksi hämmenti, mikä mua paljon siinä. Sä katsoit sä tuon lehdistötilaisuuden? En kattonut, en kerinyt niin. Katsoa. No, miten siinä olikaan, että miten se kommentoi se pönö siihen turkulaisesta, että turkulaisen kanssa on tultu pitkä matka siinä lehdistötilaisuudesta. Että hyvin pelattiin tänään muuten. No tuo turkulainenkin pelasi. Turkulaisen kanssa on tultu pitkä matka tänne. Ja sitten mä jäin miettimään, että mistähän tämä piikki nyt
oliko tämä piikki vai mikä tämä kommentti niin oli. Mulla särähti hirveästi sitä. Okei, turkulainen on semmoinen pelaaja, mistä mä tykkään paljon. Se voi olla musta henkilönäkin kiinni. Mutta turkulaisen kanssa on tullut pitkä matka. Turkulainen on pelannut huonosti. Onko hänen kanssaan palaverattu? Onko hän ollut niin sanottu rautakorven kaveri? Just näin. Niin onko tässä nyt sitä, että on sitä luottamusta haettu sitä valmennuksen puolelta siihen, että nyt sitä aletaan niin kuin hiljalleen saamaan? Mutta sitten mä pyörittelin vähän lisää siinä vielä illalla, että eihän sitä näin saa tietenkään itselleen sitä luottamusta, että jos sä niin kuin heität sitä illasta toiseen, niin tuolla lehdistötilaisuudessa puhut sitä, heität vähän pussi alle ja muuta. Ei se, niin kuin... Ei, se on väärä tie. Niin, että mikä se pointti oli siinä, mutta se voi tässä meikäläisen haluaa. Kannattaa tsekata se. Täytyy katsoa kyllä tänään se hyvin mielenkiintoinen poiminta, koska en mä ole kuullut kyllä tuommoista ihan äkkiä, että... Pitkä matka. Niin, yhden pelaajan kanssa on tehty pitkä matka. Että jos joukkueen kanssa on tehty pitkä matka, niin sen mä vielä niin kuin ostan. Ja sitten jos miettii sitä itsessään sitä peliä siinä, että onko meillä nyt nähty niitä asioita, mitä halutaan, sitä vapautuneisuutta, sitä semmoista iloisuutta ja semmoista, niin ei 9 peliä ei nähty kyllä. Eilen nähtiin vähän sen, mutta mun mielestäkään se ei ollut semmoista aitoa iloa, että se oli semmoinen, että se piti punnertaa se voitto siitä pois. Ja se maali tuli, sehän tuli hienosti, mutta me tarvittiin vaan se niin kuin se Smithin maali. Niin, ja nämä Erosen maalit, ne tuli semmoisena niin kuin, ne tuli hetkinä siinä. Kyllä. Ja hyvä puolustus. Se oli semmoinen niin kuin taisteluvoitto. Joo. Että ei siinä niin kuin luovuus, että jos niin kuin tässä me edellisessä jaksossa sanottiin, että me tarvitaan 10 peliä tähän väliin, että me nähdään jotain uudesta pelitavasta ja ensi kerralla sitä vatvotaan tässä näin, niin en mä kyllä nyt ole vielä ainakaan nähnyt, tai kyllä varmaan ne, jotka tietää enemmän tästä asiasta, niin pystyy mua oikomaan, mutta mulla ei ole kyllä niin kuin vielä ihan silmiä auennut, että silmille heitettynä siitä, että mikä siinä on jollain tasolla poikkeava. Onko siinä nyt jotain semmoisia juttuja, mitkä siinä on? No okei, niin sitä muutamassa pelissä on tuotu, niin kuin, että ei ole hirveästi kiekkoa syötetty keskialueen läpi, vaan pyritty tuomaan jalalla se ja kiekko päätyy, ei välttämättä ammuta muuta kuin ihan niin kuin viimeisellä hetkellä. Ja jos päätykiekko heitetään, niin pyritään voittamaan. Että ne nyt on ollut siinä, mutta niin kuin, jotenkin... Mä ootan nyt edelleenkin, että meillä on tässä nyt kuitenkin 20 peliä aikaa nähdä se, että mitä tapahtuu. Koska pudotuspelithän nyt, mitä se oli se prosentti, mikä oli laskettu sillä jatkoa? 8% todennäköisyys tai mahdollisuus on siihen, että Jyppi pääsee sääliplayereihin. Niin. Ja käytännössä suoraan pudotusvälierapaikka on mennyt. Että oliko siellä 8 oli 1% todennäköisyys ja 3% vai 2% siellä 7 ja... Ei kun 9 ja siellä 10 oli sitten se 8%. Mun mielestä piti ajatella silleen, että 2 pistettä per peli pitää ottaa tästä lopuista peleistä, niin silloin pääsee niinku pudotuspeleihin edes. Kyllä. Mutta voihan se olla tässä, että sitten käyne kuuluisa, oli se 2013 S tässä. Hirveä voitto. Jos semmoinen vaakalento alkaa, niin voi jeesto sentään. Kaikki on edelleen mahdollista. Kaikki on, joo. Kyllä se on, mutta se olisi niinku hienoa, että semmoinen alkaisi siinä, mutta niin... Tällä haavaa orastavasti. Tänään Kouvola vastassa. Kouvola on aina paha. Viimeksi oli Jypiltä vähän niin kuin ohi peli siellä. Minäkin olin paikan päällä katsomassa. Se oli se kerta, kun siellä huudettiin katsomusta. Reikki! Ja sitten nosti sen rinkin salmarin huulille ja huippas pois. Poika kysyi takaisin, isi tunsit sä ruumaan. Kyllä ne varmaan jotain Jypi-faneja olivat. Joo, se on mielenkiintoinen tänään se KK-peli, koska... Tuo eilinen Tappara-peli varmaan vapautti sitä tekemistä jonkun verran, ja Tapparahan ei ollut eilen parhaimmillaan. Eikä ole nyt itse asiassa ollut viimeiseen 6 kierrokseen, 7 kierrokseen parhaimmillaan. Et siinä oli aistettavissa, jos vielä palataan tuohon Tappara-peliin, niin ehkä siinä alussa Tappara vähän ajatteli, että no nyt tulee Jypi Jyväskylä, ja ne on nyt kontannut 9 peliä, ja kaikki on sekaisin. Tämä on helppo juttu. Mutta ei se niin helppo ollutkaan sitten, nimenomaan kun se Jyp sitä puolustuspäätä pystyi pitämään aika tiiviisti, ja veeni viimeisenä lukkona. Kyllä. Niin, mutta Kouvolassakin varmaan suhtaudutaan nyt tämän illan otteluun eri tavalla kuin mitä eilen siihen suhtauduttiin. Että jos Tappara kaatuu kotona, niin se voi KK:kin kaatua kotona. Se on ihan totta. Se on, ei tältä ihan faktaa antaa, sulla on 7 viime pelistä, niin Tappara on hävinnyt 6. Niin. Siinähän on aika raju ja sinne oli aika löysellä ohjelmalla, kun nehän otti, että menee tuonne CHL-välieri, että sitä... Ohjelma oli rukattu sillä tavalla. Oliko tämä nyt joulun jälkeen 7. peli Tapparalla eilen? Et aika rauhallista tahtia on jätket vetänyt. Ja faktahan on, hyvät kuulijat ja Heikki, se, että Tapparalla on tällä hetkellä liigan pisin tappioputki. Niin joo, niin muuten on. Että
oli se, siis se, mun mielestä jos nyt tarvinnut, Tappara tarvii sen tuon Vellu Savinaisen sinne, mä oon sitä mieltä, että jos nyt kun mennään siihen Tapparan peliin, niin se on semmoinen niin kuin se joukkueesityttäjä siinä ja semmoinen, niin kuin, semmoinen moottori sinne taustalle. Että tota. Kyllä. Mutta joo, ei se mitään, toi, tänään KK vastassa, niin mehän nauhoitellaan tässä, mitä sitä kello nyt on, jopa 3 tällä hetkellä, niin tota, kyllä mä uskon, että en tiedä, että toivotaan nyt, että semmoinen hyvä flow jatkuu tuossa ja saisivat niinku semmoista vapautunutta siihen hommaan, koska tuo on varmasti ollut todella rasittavaa. Siellä toimittajat ihan usko, että soittelee edelleenkin tuonne joukkueelle ja joukkue joutuu vastaamaan semmoisiin ilkeisiin kysymyksiin, että jossain vaiheessa mun mielestä joukkueen pitäisi tehdä nyt semmoinen niinku kokoonpaneva juttu tästä homman kokonaisuudesta ja tästä näin, että sen saisi lopullisen työrauhaa, että saisi niinku viskattua kaikki huitsi hemmet. Pöytä puhtaaksi ja tästä mennään eteenpäin. Kyllä. Se on just näin. Tässä on myöskin hienoa se, että tämän illan jälkeen minua voi tituleerata ihan siis syystäkin jääkiekkoasiantuntijaksi, koska minähän menen Radio Keski-Suomalaiseen meidän Tommin tuota vieraaksi kommentoimaan illan peliä. Niin, sä oot kotoisin vielä Kuusankoskelta, että se on niin. Vähän niin kotijoukko, että lähtisit kommentoimaan. Kyllä, se on just näin. Siellä on 2 kotijoukkoa, että menisikö Jypin pajalla lähteä? Kyllä mä tällä hupparilla. Sitten jos mennään eteenpäin tässä, niin täällä on puhuttu siitä joukkueen niin semmoisessa, että mitä, että nyt on niin kuin Jyväskylään on imua, kyllä, on todettu, ja sitten tota, että pelaajia on tulossa, että vanhan valmennuksen aikaan pelaajia ei olisi ollut tulossa. No näin, ainakin silloin ennen Otto Mäkisen tuloa tai sopimuksen julkaisua puhuttiin, ja käsitin, että Otto Mäkinen olisi nimenomaan Jukka Rautakorven värväämä pelaaja. No, jos me nyt mietitään sitä, että miten se niin kuin on, no, viimeinen tietohan pitää aina paikkansa, ei se on viimeinen paperi pöydällä, missä on nimi, niin se on tota, tarkoittaa aina sitä, että sitä luetaan, niin kyllähän tämä on niin kuin, sille ihan mielenkiintoinen tilanne, että nyt Jypin pitäisi olla sentterimarkkinoilla kovasti kärkkymässä, että jos nyt halutaan vielä viimeinen rykäisy tehdä, niin tuossa pitäisi Viitasella käydä linjat kuumana. Sen tiedä, että kyllä käy linjat kuumana, että tota, niin puhelin voisi liittää Viitasen korvaan tuossa, kun pitää sanoa nähdä, niin se tuossa puhelimessa on aina. Toivottavasti on puheaikaa tarpeeksi. Prepaid liittymässä. Mutta jos niinku miettii sitä, että haluaako tänne pelaajat tällä hetkellä tulla, niin tota, no, se on se keskustelu, mitä alussa käytiin tuossa, mutta toivottavasti haluaisivat tulla. Mutta minkälaisia sopimuksia meillä on sitten olemassa niinku tuohon ensi kauteen, ruvetaan pikkusen maalailemaan? No joo, mä tuossa tein tutkivaa journalismia ja meillähän on ensi kauden joukkueeseen kiinnitettyinä pelaajat maalivahtiosastolle Veini. No se on erittäin hyvä. Maalivahtiosasto on kunnossa. Kyllä. Ja Veinin sopimus kattaa vielä ensi kauden. Juuso Vainio puolustukseen ensi kausi. Pulkkisella on ensi kausi plus optio 2 vuotta. Joo. Peltsillä, eli Eetu Peltolalla, on kauteen 27. Erosella ensi kausi. Ja Miks Tumanovs tämän kauden sopimus ja optio vuoteen 26. Mm-hmm. Ja sitten jos mennään hyökkääjiin, niin tämä onkin sitten ehkä se, mistä olen enemmän huolestunut. Eli meillä on ensi vuoden sopimuksia. Meillä on Mikko Petman, Santeri Koskela, Jere Lassila, Riku Tohila, Juuso Puustinen, Aaro Widgren ja Otto Mäkinen nyt sitten liittyy tähän. Ja sitten pitempiä sopimuksia meillä on Jerryllä, jossa on tuo ulkomaan optio. Mm. Ja minä pessimistinä pelkään, että Jerry lähtee ensi kaudeksi kyllä ulkomaille pelaamaan jääkiekkoa. No minä olen sitä mieltä, että kannattaakin lähteä, koska tota, vaikka nyt kuinka haluaisin Jerry pitää täällä, mutta kyllä mulla on semmoinen kutina, että se kannattaa käydä ne rahat hakea sitä Sveitsin-sarjasta pois tai näinpä. Hollä-ällästä. Kyllä. Ja sitten on vielä Mikko Pertulla tämän kauden sopimus, mutta 2 vuoden optio siihen päälle. Eikä ole tullut ainakaan minun korviin tietoa, että näitä optioita olisi lunastettu. Niin, tässä on vähän mielenkiintoinen tilanne sitten, että miten sitä ensi vuoden joukkuetta lähdetään niin kuin rakentamaan, koska niin kuin, meillähän on nyt automaattinen niin kuin sentteripulahan tässä on olemassa, että meillä on olemassa Lassila, joka on hyvä, Mäkinen, kyllä, joka on hyvä, Koskela, joka on hyvä ja Perttu, joka on hyvä. Kyllä. Mutta semmoinen ihan siis ykkös sentteri meiltä tällä hetkellä niin kuin puuttuu. Onko Lassila ottamaan sen itselleen? Tällä hetkellä Lassila kantaa sitä ykkössentterin varjoa niskassa. Joo, ja siihen haluan kommentoida sen verran, että minun mielestä ehkä näkisin ennemmin Lassilan tällä kaudella kakkosentterinä kuin ykkössentterinä, mutta olosuhteiden pakosta Jere joutuu nyt siellä ykkösessä pelaamaan ja on kyllä pelannut hyvin, en sitä kiistä, mutta ettei vaan nuori mies joutuisi liian koville siinä leikissä. Mm. Ja sitten jos katsoo tätä värväyksiä, tuolla Otto Mäkinen, no Rautakorven tyylinen pelaaja itse asiassa aika paljon, että on tehnyt semmoista, oliko 20 pinnaa
Vähän enemmänkin parhailla kaudella. Niin, mutta kuitenkin niin semmoinen, siis kuuluu se kahden suunnan sentteri. Kyllä. Että niin kuin nyt tarvitaan semmoinen hyökkäyssuuntaan operoiva kaveri, mutta kun tässä nämä hankinnat on viime vuosina, niin kuin jos ruvetaan miettimään ulkomaalaisia ja mitä tänne on otettu, niin tässä ei nyt ihan siis, ihan täysin niin kuin sillä tavalla putkeen on mennyt, että on ollut sentteriä, laituria ja pakkia, mutta niistä on, mä en tiedä, miten Jyppi saisi nyt itselleen tuossa, jos katsoo näitä listoja, että ruvetaan niin kuin miettimään, että mitä meillä ulkomaalaisista on niin kuin semmoisia ollut, niin tässä on nyt listaa kerätty. Eli Tomasekki, David Tomasek, oli hyvä poika, palasi kotiin silloin. Kyllä. Tämä oli henkilökohtaisia syitä. Juu. Pelasi ihan hemmetin hyvin. Niin pelasi. O'Brien, no, oli vähän huonossa kunnossa. Huonossa kunnossa ja ehkä se pelityyli ei siihen Ahvenjärven kasaamaan joukkueeseen ollut se paras. Muistaakseni Jukka käytti tätä termiä, että kun O'Brien lähti murhaamaan, eli taklaamaan, niin saattoi ajautua siinä sitten vähän niin kuin pelin ulkopuolelle ja se sitten taas pelin tasapainoa heilutti. Sitten oli Adam Brodecki, se oli ulkkari. Mun mielestä oliko ykkösketjussa kertaakaan, se oli semmoinen kakkos-kolmosketjun puutoja. Kyllä. Että se oli vähän semmoinen kuin hajuton ja mauton mun mielestä. Paitsi maalin takaa, kun heitteli kiekkoja veskarin patiojen kautta taas 2 vai 3 maalia tehdä sillä tavalla. Sitten oli tämä Brzz. Daniel Brzz, joka oli 4 matsia ja lähti sitten yhteisymmärryksessä. Kyllä. Gardiner, loistava löytö. Aivan loistava. Braden Christopheri tällä kaudella minun mielestä olisi pitänyt olla, olisin toivonut, että olisi ollut isommassa roolissa ja toivon edelleen, että on isommassa roolissa. Nyt oli vähän niin kuin alkaa löytämään taas, mutta... Joo, varsinkin eilinen, kun nyt oli Smith siinä ketjussa, niin Braden pelasi minun mielestä tämän kauden parhaan pelinsä. Oli selkeästi niin kuin pelissä mukana ja pystyi luomaan paikkoja ja jakamaan syöttöjä. Isompaa roolia kaipaisin tai ainakin sellaisia ketjukavereita, jotka sitten tukevat hänen peliään. Mm. Mä en nyt vaan se, että tarviiko se sitten siihen, se varmaan tarvii sen, että siinä on se, koska nyt tuo jenkkiketju on toiminut hyvin, niin mä oon vähän sitä mieltä, että se vaan niinku tarvii, että... Pohjois-Amerikka-ketju, niin ne tarvii toisensa siihen, koska niinku, niiden Christopheri pelasi hyvin, mutta kun niitä ohipelejä on tullut sillä tavalla, tai ei niinku varsinaisia ohipelejä, mutta ei ole tullut semmoista niinku räväkkyyttä, värikkyyttä, mitä siinä on ollut. Ainakaan oikeaan suuntaan, että ehkä sit sitä turhautumista on joskus näkynyt. Ja Christopher on myötä elän hänen jääkiekkoilijan elämäänsä, koska edelleenkin Braden joutuu tuomareiden silmätikuksi aina silloin tällöin. Eli häntä saa rikkoa, mutta jos hän vähänkin rikkoo, niin sitten aika monesti käsi nousee pystyyn. Eli kyllä se nimi ja numero tuntuu minun mielestä vähän siellä selässä vaikuttavan. Minähän tuon kommentoi yhtään, mitä mä olen mielipiteen näistä tuomariasiasta jossain vaiheessa sanonut. Mutta ei se mun mielestä, niin kuin Brendan Christopher on nyt, niin kuin, että saisi luo löytää hiljalleen. Kyllä. Ja sitten jos mennään tätä eteenpäin tämä meidän listaa, niin meillä on TVS. No, ei se nyt ollut välttämättä käyttöä. Alussa oli semmoinen se harjoituspeleissä, niin välätteli hyvää luistelua ja kaikki, mutta kaikki, mikä näyttää hyvältä, niin ei välttämättä tee hyvää. Ei niin. Että se on toteuttaminen. Plätti, oli ehkä vähän liikaa, alkoi olla vähän liian ikääntynyt kiekkoilija tuohon. Sehän otettiin ykkössentteriksi siihen. Parhaana päivinä olisi ollut varmasti Jypille vahvistus yli 10 vuotta sitten, mutta ei enää. Aika oli ajanut ohi. Kyllä, Plätseri pelasi omalla tasollaan, mutta Plätserikään ei ole kuin semmoinen, mitä siinä on 30-40 pisteen. Niin. Pisteen kaveri, mitä silloin Tapparan vuosina on ollut. Mutta ehkä tämän kauden Jypissä olisin Plätserin mielelläni nähnyt. Kyllä. On kuitenkin kokenussentteri, joka olisi pystynyt kantamaan sitä joukkuetta. Että. Ja sitten jos miettii vielä, niin sitten tähän alkukauteen, kun se Estefan tuli, niin sitä nyt on tarpeeksi tässä manattu, mutta kyllä se aika kevätjuhlakunnossa oli siinä, että niin kuin se, että ollaan niin kuin siis silleen, se kondis vaan ei ollut se. Se kesti sen puoli erää ja sitten sen jälkeen se alkoi hiipumaan se tahti ilmeisesti, tai näin olettaisin, että siellä ehkä se peruskunto ei ollut ihan sitä, mitä se SM-liigan jääkiekkoilijalla tarvii olla. Niinpä. Ja tällä kaudella myös Vels perännyt, eli nyt ei riittänyt, eli soppari veettiin purut, että ei sillä vaan mun mielestä yksinkertaisesti siinä ollut mitään, se oli perus kolmospakkipari, nelospakkipari, seiskapakki. Joo, eikä tämän kauden rosteriin, niin ei vaan löytynyt oikein semmoista paikkaa, mihin olisi pystynyt miehen pistämään. Ei. No sitten Tuvanovsiin pelaa tällä hetkellä. No Tuvanovsiin on saanut jonkun verran peliaikaa. Mä ootan enemmän nuori kaveri, iso kokoinen. Mun mielestä luistelee ihan hyvin. Tuvanovsista se, että eilen pelasi hienon pelin. Ja se, että kun on ollut niin sanotusti sitten seiskapakkina, niin on tuolla ihan
jatkoaika mediassakin noteerattu tämä kaveri niin, että se tsemppaa, vaikka ei pelaisi minuuttiakaan, niin se tsemppaa, lyö nyrkkiä jätkille ja pitää semmoista hyvää meininkiä penkillä yllä. Eli tärkeä pelaaja, vaikka ei edes pelaa. Kyllä. Niin nyt haluaisin, että tämä loppukausi, niin hänellekin tulisi sitten minuutteja vähän lisää. Ja jos pelityyli on tuo, mikä eilen Tapparaa vastaan oli, niin ihan hyvin kelpaa joukkue. Kyllä. Ja nyt vielä sitten, niin jos katsotaan näitä ulkomaalaisia, mitä tässä on ollut, niin Smitti. Mm. No Smittihän pelaa tällä hetkellä, CJ Smittiä, mutta 5 peliä oli loukkaantuneena välissä. Niinpä. Niin nyt oli taas hyvän näköistä, mutta toivotaan, että mies pysyy kondiksessa. Että oliko sitten sekin, että eihän, oliko näin, että ei viime kaudella kuitenkaan pelannut ollenkaan, niin sitten se on kuitenkin, että mistä ammattisarjasta puhutaan, niin miten ne paikat on sitten kondiksessa. Niinpä. No ainakin eilisessä pelissä tein Smitistä havaintoja, että pelasi aika varovasti niin kuin fysiikan kanssa, että jos näki, että pitäisi taklata tai että olisi tulossa taklaus tai minkäänlainen kontakti, niin otti kyllä vauhtoja pois ja nosti vähän selkää pystyyn, että ei. Joo. Selkeästikään ei koe olevansa ehkä vielä niin täysin ehjä tai pelkää sitten sitä loukkia. Että. Niin. Mutta se, että minkä maalin Smith teki eilen, koska Heljankon elekieltä luin siinä, kun katselin replayn sitä maalia, niin olen melko varma, että Heljanko lähti tai odotti sitä, että nyt tulee jonkunlainen riplaus ja yritetään längistä tai lirppa. Niin kaveri ei tee mitään, nostaa yläpeltiin, nostaa kädet kattoja. Hyviä eleitä, kyllä. Oli. Toivottavasti pysyy mies kunnossa, mutta sitten jos katsoo tässä, niin onhan se listassa niin paljon porukkaa. Että jos niin nämä oli semmoiset, mitkä niin on ollut tästä viimeisten vuosien aikana täällä meidän listoilla, niin kyllä tässä nyt on aika iso, että kyllä tässä pitää ruveta hiljalleen saamaan se, että koska ei päävalmentajia ollut, ulkomaalaisia on ollut, kyllä. Niin ne pelaajahankinnat ja Viitasen pelaajahankinnat pitää ruveta olemaan semmoisia, mitkä niinku osuu kohdalle. Joo, ja ajankohta on aika myöhäinen, koska oliko itse Mikko Viitanen, joka sanoi sitten haastattelussa, että niin yleensä ne vaan oliko Seppänen, että ne tehdään siellä jo loppuvuodesta nämä niin kuin ykköskorin miesten sopparit, ja nyt eletään kuitenkin tammikuun loppupuolta. Ja meiltä puuttuu sieltä aika paljon minun mielestä, ei välttämättä ykköskori, mutta kakkoskori ja kolmoskori jätkiä puuttuu sitten aika monen nippu. Niin toivottavasti siellä on jo papereita pöydällä ja jossain jopa nimi ei ole vaan julkaistu vielä. Niin, ja nyt puhutaan ensi kaudesta. Nyt puhutaan ensi kaudesta ja se ei ole puolen vuoden päästä. Niin, kyllä vähän hämmentää, että kun rupeaa näitä ketjukoostumiksia, niin turkulainen lähtee pois, niin sitten ykkösketju jää Puustinen Lassilla. No joo, mä tein tähän, niin. Tein tähän tämmöiset niin kuin minun näkemykset ketjuista ensi kaudelle, niin tuossa ykkönen on Puustinen Lassilla turkulainen, josta turkulainen luultavimminkin lähtee, niin. Eli siitä puuttuu toinen laituri. Mäkisen kakkosen keskellä laitureita ei ole. Koskella kolmosen keskellä ei ole edelleenkään laitureita. Tohila tai Perttu nelosen keskelle laidolla Petman ja Viikreä. Niin. Ykköspakit Eronen Pulkkinen, kakkospakkipari Vainio ja kysymysmerkki, kolmospakkipari Peltola ja Tumanov, se pari pakkia. Sinnekin pitäisi vielä löytää, että sitten jos tulee loukkaantumisia tai muita, niin hyvähän niitä osa olla. Mun mielestä Jypi Aasta voisi tällä hetkellä varmaan, Ossi-Veikka Vuontisvaara on pelannut yli pisteen per pelitahti ja tuossa nipussa, niin Vuontisvaara tulee varmaan saamaan sen chanssin liikassa ihan varmasti. Kyllä. Että se joukkueen kapteeni on siellä ja LKP:n kasvatti tietenkin. Kyllä. Mutta niin kuin sitten rupeaa miettimään tälleen, niin tässä on nyt on näitä palapeleissä, joo, on osia, mutta mitä tässä nyt sitten tehdään? Onhan meillä näitä olemassa maailmalla, että onkohan nämä kaikki jo kuluttu lävitse, ketkä haluaisi tulla Jyväskylään, että toivottavasti sitä imua nyt on sillä tavalla, että voisi esimerkiksi Palve Oulallehan voisi soittaa, Oula, where are you now? Niin, saat aloittaa heti, jos haluat. Niin, saat aloittaa heti. Pesosen Haarille voisi sanoa, että haluatko tulla takaisin, onko lapset menossa vielä kouluun Jyskään, tai ei kun tuolla Vaajakoskella, kun esi Jyskässä asu, mutta kuitenkin Vaajakoskella. Kyllä, ja itse asiassa silloin meidän kesäspesiaalia, kun tehtiin Harrin kanssa, niin silloin kysyin sitten, kun kamerat oli jo sammunut, niin, että millä aikajänteellä olisi ehkä mahdollista nähdä Harri Jyväskylässä, niin sanoin, että no ei ehkä vielä ensi tai seuraavalla kaudella, mutta kyllä se varmaan jonain päivänä se niin päivä oli, koittaa, ja nyt siitä on kuitenkin jo yksi kausi menty. Että. Niin, ja Vaden kanssa oli puhunut sitä, siis Vataisen Samin kanssa, että voisi kyllä tehdä vielä semmoisen stintin tänne Jyppiin. Huono puolihan tässä on se, että Vatanenhan taitaa tällä hetkellä asustella Nokialla mun mielestä, siellä Nokia River Golfin vieressä ihan ja käy lyömässä niin kuin hullaan sen verran golfin lyömisen, että taitaa viettää kaikki kesänsä siinä. Joo, ja taitaa johtaa itse asiassa joukkueensa pistepörssiä tällä hetkellä, se on ihan väärin muusta. Joo, Sveitsissä, että ei välttämättä vielä ensi kaudella ole vapaa. Ensi kaudella vielä Jyppi. Ja sitten tietenkin Jormaton Pekeille kannattaisi tästähän uskomaton huhu liikkeelle siitä, että olisiko se, että
oli, että on soittanut Jypi ja sitten oli sanottu, että Jypistä tuu tryoutille. Joo. Niin joo. Varmaan Jormakan tyylin kaveri, niin en voi vaan kuvitella, että tota, palokamies on sanonut siinä vaiheessa, että en taita tulla ja no, kuulin, soittanut Jykureen. Kuulin samantyyppistä huhua, että olisi, tarjous oli sellainen, että se meni suoraan roskakoriin. että tota, siis, ja siis... Ja sitten jos mietitään sitä vielä, että kun tämä uusi joukkue lähtee rakentumaan, niin sitten kun on puhuttu tästä uudesta pelityylistä, mm-hmm. niin minkälaisia pelaajia tähän hallitaan? Jos tähän nyt niin kun ruvetaan miettimään sitä, että meillä on täällä Puustinen Lassila, mm-hmm. Rutkonen lähtee pois, Mäkinen Koskela, Petman, Perttu, Wiedgren, Tohila, Eronan Pulkkinen, Vainio, Peltola, Tumavrus. Niinpä. Me tarvitaan aika paljon jalkaa tänne. No me tarvitaan paljon jalkaa. Ja. Jalkaa, koska niin kun Puustinen on pelannut mun mielestä hemmetin hyvän kauden, on jäänyt mm-hmm. tuonne tota, niin, kakkosviulu. Tämä on vähän kakkosviulun osuuteen, mutta se Vantaimeri on edelleenkin hyvässä iskussa. Ja Puistonen pelaa muuten hyvää alivoimaa. Ei, jengi ei huomaa niinpä. Sitä, mutta hän pelaa hyvää alivoimaa. Kyllä. Lassila pystyy pelaamaan tämmöistä niin kuin modernia jääkiekkoa tuossa. Kyllä pystyy Puistonenkin, mutta jos me puhutaan niitä arvoja, mitä on ne luovuus ja positiivisuus ja sitten semmoista, okei, niin kyllähän Puistonen täyttää kaikki nämä kriteerit, mutta sitten kyllä. Jos me puhutaan tämmöistä, että mun pitää olla luovia ja mahdollisimman vähän piirretään taululle yhtään mitään, pelataan pienillä syötöillä, mistä Turus Anan kanssa keskusteltiin siinä, niin sähän tarvit jonkunlaisia semmoisia pelaajia siihen hommaan, että ne niin kuin täyttää nämä kaikki kriteerit. Mm. Ne pitää olla semmoisia ylöspelaajia, eli mitä tähän nyt halutaan? Meillähän niin kuin pakistossakin niin Eronen Pulkkinen, pystyy varmasti pelaamaan. Pulkkinen on taitava ja kyllä. Omalla liikkeellään. No näen, että Pulkkinen on se pakistosta se pelaaja, joka sitä pystyy pelaamaan tätä. Niin, ja Eronen. Ja sitten no Eronen myöskin, kyllä. Kyllä, jos mietitään sitten, että Vainio vaan, että jokainen joukkue tarvii peruspakkeja. Mm. Onko niinku semmoista, niinku, nykyään puhutaan, että pitää olla semmoisia hybridipelaajia kaikkea. Mun mielestä Vainio ei välttämättä ole ehkä. Se on ehkä enemmän semmoinen se, silloin, mitä mä ymmärrän sanalla peruspakki. Kyllä, puolustava puolustaja. Niin, maali ei ole heilunut mitään puolentoista kautta. Ja no, eilenhän oli lähellä. Kyllä. Eilen oli lähellä. Sitten on Peltola Tumanovs. No, Tumanovs on arvotus siitä, että mitenkä istuu siihen pelisysteemiin. Tällä hetkellä tarvii vaan peliaikaa. Eilisen pelin perusteella voisin nähdä, että Tumanovs on siinä niin. Siihen formuun istuva pelaaja. Niin, että niinku... Mitenkä tämä sitten, minkälainen joukkue lähtee rakentumaan ja miten se halutaan, että vai sitten kun on puhuttu niistä 3-5 vuoden päähän menevistä, jotka tulee sieltä junioreista, ne ikäluokit, jotka on käynyt läpi, että non-lineaarin pedagogiikka, mikä on sitä välkytelty sitä sanaa siellä, niin onko ne nyt sitten ne pelaajat, joita tänne odotetaan ja nyt ajetaan semmoisella niin kuin, tiedätkö, pikkusen semmoisella matalalla vai? Puolikaasulla siihen asti, niin. Että se oma juniorituotanto alkaa tuottaa niitä pelaajia. Niin, ja sitten kun se tavoite on ollut se 50%, mitä käsiteltiin viime, niin halutaanko yli tässä... 50%. Yli 50%. Niin halutaanko tässä nyt sitten se, että sitten tässä on niin kuin kokonainen nuori joukkueellinen boostattuna muutamalla vanhalla konkarilla näitä uuden aallon jääkiekkoilijoita? Se voi hyvinkin olla, koska kyllähän siihen ennusmerkkejä sinnekin suuntaan on näkyvissä. Mutta se, että jos mennään, ajatellaan ihan karkeasti noin, että nyt ajeltaisiin puolikaasulla pari kautta. No meidän enemmän kuin pari kautta niin, täytyy mennä. Kyllä. Täytyy mennä johonkin 2000, niin nythän se visio 2025. Niin no, ja se on aika lähellä jo. Ei se ole kuin kulma, se on siis tämä niin. Kausi ja ensi kautta. Niinpä. Niin se, että miten minä näen, jos lähdetään tietoisesti ajamaan puolikaasulla 2-3 kautta, niin ei siinä kyllä fania arvosteta. Ei. Kuitenkin minä ja uskoisin, että 99% muista hallitulijoista haluaa nähdä voittavaa jääkiekkoa ja semmoisen joukkueen, jolla on realistiset mahdollisuudet tavoitella sitä playoff-paikkaa keväällä. Tästä samaa mieltä. Sitten toinen, mä vähän opponoin tässä. Mikä on seura oikea rahatilanne? Sitähän on spekuloitu paljon tässä sitä, että missä mennään näiden niin kuin rahojen, rahatilanteen kanssa, koska niin kyllähän sä tällä hetkellä maksat kahdelle valmentajalle satoja tonnia kuukaudessa. Okei, sulla on vähän tullut vuodessa. Ja sitten sulla on tullut vähän hutihankintoja, jotka on maksanut siihen alkukautta, ja en mä tiedä. Mä en ole lukenut mitään pelaajasoppareita, että paljon tämmöinen pelaajasopparin purkaminen maksaa. Että miten se voidaan niin kuin lopettaa sieltä. En ole minäkään niihin perehtynyt. Et niinku, tässä kuitenkin niitä kuluja tulee aika paljon siihen, niin ajatanko tämä nyt semmoiseen moodiin tämä toiminta tässä, että just vedetään silleen, että vedetään puolikaasulle ja alamäet lasketellaan. Ja mun mielestä ei voi lasketella, koska ensi vuonna on karsinat. Niinpä, niin sekin vielä. niin, ne on palannut karsinat tähän näin, ja sitten jos jollain löytyy sitä rahaa, niin mitä sitten tehdään? Niin, kyllä se jokerit sieltä jollain
aikajänteellä aika vahvasti tulee pyrkimään liigaan. Ja veikkaan, että sieltä pääkaupunkiseudulta se rahoituksen löytyminenkin on helpompaa kuin täältä Keski-Suomesta. Ja Espoo tulee jo ensi kaudella. Espoo tulee kabinettipäätöksellä ensi kaudella. Että kyllä tässä niinku sillä tavalla, koska kyllähän pääkaupunkiseutu on pääkaupunkiseutu ja Kiekko Espoo imasee. Siellä on nuorta johtamista. Mm. Siellähän tämä Aku Kallonen, mikä on tämä volttijätkä, menee joukkueen fanibussissa menee sinne. Joo. Tässä voisi joku vanhempi valtiomies sanoa sitä hommasta, että täys pelle, kun menee tuossa noin porukassa. Mm. Ei. Moderni johtaja. Just näin. Moderni johtaja ei asetu sen porukan yläpuolelle ja ole siellä ylhäällä siellä norsunluutornissa ja huutele sieltä ohjeita. Moderni johtaja on siinä kaikkien alueella. Esimerkiksi Mika Anttonen on hyvä ST1 kaveri. Kyllä. Erittäin semmoinen niin kuin hyvä esimerkki tästä. Kyllä. Samalla tasolla muiden kanssa, mutta tarvittaessa pystyy ottamaan askeleen eteen ja johtamaan sitä porukkaa, sit kun se vaatii se tilanne. Niin, muuten voi olla sillä tavalla, että ja se on siinä esillä. Kyllä. Kallonen on varmaan se semmoinen, että katsotaan nyt sitten, mä tiedän sen, että kylänmiehet on kertonut, että sille maksetaan palkkaa, mutta mitä se on tehnyt siellä? Se huutaa tuohon kova ääniseen tuon fanikatsomo eessä, kävelee siellä puku päällä, menee peleihin siellä. Sitten joku voi taas tässä olla, että no, ei kestä kauaa, kun se menee sinne ja sitten kun tulee taantumia. No, miksi aina tarvii ajatella sillä tavalla, että se kääntyy sinne, ei se sitten teekään sille. Juha Junno veti koko työuraansa, istui keskellä katsomoa ja myi oikeasti niin kuin jokaisen paikan, mitä vaan pystyi myymään siellä. Ja kuitenkin siellä oli semmoinen, niin kuin, siellä oli imua siinä seurassa. No, joo, siinä oli imua ja on edelleen imua, kun katsoo, että minkälaista pelaajaa ja nyt Mikko Manner apuvalmentajaksi niin, ja sitten, viimeisin kiinnitys. Niin ja sitten jos nyt halutaan niin kuin verrata vaikka tänne Jyväskylän tilanteeseen tällä hetkellä, niin kyllä tähän täytyy keväälle nyt, niin se, että sitä imua saadaan tänne, en sano kuuluisaa, mutta ei vaan ihan siis sitä imua, että saadaan niitä pelaajia tänne, niin on pakko saada se jollain tavalla tämä Jyväskylä nyt erottelemaan, olla houkutteleva ja nähdä positiivisessa valossa. Niinpä. Rahalla ei voida pelata, tai voidaan, jos saadaan jostain lisää, mutta se, jos ihmiselle maksaa lisää palkkaa, aina vaan lisää palkkaa, lisää palkkaa, niin se on kolme viikkoa tyytyväinen ja sen jälkeen. Ne kaikki muut asiat täytyy olla kondiksessa. Kyllä. Ja sitten se, että kun näin pahaa uutisointia on ollut tässä näin, niin kyllä se vaikuttaa ihan varmaan, että sen kuuluisaan tähän, että miltä sulla niin kuin työntekijänä tuntuu olla siellä, tuntuu tulla sinne perheeseen sisälle siihen, miten sä haluat, metsä kun sä meet sinne, niin okei, tuo on se kaveri, joka on ollut siinä lehdessä, tuosta puhuttu, tuo on se mystinen mies, josta kukaan ei tiedä yhtään mitään. Just näin. Niin kyllähän taustat selvitetään ja sitten kun sä kirjoitat nimiä tuonne Google, niin sähän päädyt vaikka mihin ihmeelliselle sivulle sinne, vaikka pelaajia ei pitäisi lukea, niin varmasti ne lukee. Ihan jotain. Varmasti lukee ja ne soittelee keskenään ja keskustelevat toistensa kanssa. Että kyllä siinä minä näen pienen, enkä ehkä ihan pientäkään varjoa tälle Jypin houkuttelevuudelle tällä hetkellä. Että se voi olla työn ja tuskan takana löytää niitä tähän uuteen pelityyliin sopivia pelaajia tänne. Varsinkin kun puhutaan, että ne pelaajat pääsääntöisesti, jotka tuohon pelimuottiin sopisivat, niin ne ovat alle 30-vuotiaat. Kyllä, ja sitten niin kuin se, että mihin löytyy sen muualle, koska nyt puhutaan koko seuran linjan läpimenevästä systeemistä, niin nyt on lehdissä myös kirjoitettu koko tästä niin kuin rykmentistä, niin kuin se, että on puhuttu junnupuolet, otettu tähän keskusteluun mukaan tänään, just varsinkin se Sassan juttu, se Huttusen juttu. Ei tässä sitä nyt mainosteta, vaan todetaan, että semmoinen on kirjoitettu, että siellä on sitten, että koko, niin, kuin, niin mistä löydetään ne kaikki tekijät tähän palettiin, koska halutaan yhdessä junioreiden kanssa tehdä ja yli 50% saada siihen tuotantoa. Niin mistä ne löytyy ne tekijät, mistä ne löytyy ne pelaajat, tuleeko tänne nuoria pelaajia, okei, Jyväskylään tulee varmasti opiskelemaan tänne jengiä, P-junnuihin ja semmoisia, mutta tuleeko semmoisia, että ei hemmetti, mä haluan mennä Jyväskylään niin kuin aikaisemmin tuli. Kuulin tällaisen huhun, en tiedä todenperäisyyttä, mutta tällä hetkellä junioreihin ei otettaisi Keski-Suomen ulkopuolelta pelaajia. Tämmöinen heitto tuli vaan tuolta. Mulle tuommoista kyllä, toivon, että ei ole näin, koska kyllähän tämä Keski-Suomen juniorituotanto on kohtuu suppea, jos verrataan koko Suomeen. Niin, mutta niin no, en mä tiedä, toi vähän niin kuin silleen, mä lähinnä niin kuin tätä kokonaisuutta mietin aina silleen, että mihin tämä on tämä homma niin kuin menossa. Kyllä. Joo, ja se ei ja sitten pelkästään... tämä on mun mielestä paha juttu vielä, että sitten kun liikasta puhutaan tällä tavalla, niin sitten on vedetty tämä junnupuoli tähän mukaan. Joo, ei niistä kuuluisi samassa artikkelissa keskustella. Niin, mutta sitten kun mainitaan haastattelussa se, että koko seuran kantava tämmöinen ajattelumalli tässä ja
silleen, että kerrotaan se, todetaan se ainutlaatuisuus, ja nyt tämä keskustelu on kääntynyt jo itteensä vastaan. Kyllä. Tässä siellä on niinku, varsinkin siellä, niin siellä oli, on mainittu sitä, että on niinku tiettyjä opponointia näitä tiettyjä juttuja vastaan, tähän tämä pelipaikat on ja kaikki muut. Ja on semmoisia, että vanhat pelaajat on kommentoinut asioista. Kyllä. Ja onhan tässä nyt sitten, kun mediaa katsoo, niin ei tässä nyt hirveän positiivisessa valossa oikeasti tullut yhtään mitään, mutta kun eilen Eroson viessä olisi ottelu jo maali. No siinä, siinä ne melkein on. CJ Smithin yläbörsi. Joo, siinä ne melkein ne positiiviset asiat on. Ja sitten kun mä näen, että tämä vetovoima tai sen puute ei ole ainoastaan niin kuin pelaajahankinnan este, vaan se voi kapsahtaa omaan nilkkaan myöskin tuossa valmentajahankinnassa. Eli ensi vuoden tai ensi kauden valmentajista, kun ei ole vielä minkäänlaista tietoa, jatkaako Pönö vai tuleeko siihen ulkopuolelta joku jääkiekkovalmentaja, joka on kykeneväinen tähän modernisointiin tai siihen tämän strategian mukaisen pelitavan valmentamiseen. Valmentajatkin varmaan soittelee keskenään. Ja ehkä tämä Rautakorven potkuasia olisi voitu hoitaa hivenen tyylikkäämminkin niin, että tämmöistä mainehaittaa ei olisi päässyt syntymään. Niin, mutta mä niin mietin sitä, että kuka tänne haluaa, tai minkälainen, ei kuka tänne haluaa, no okei, täytyy halua tulla, mutta minkälainen valmentaja tuohon halutaan tuohon vetovastuuseen. Mm-hmm. Mun mielestä ainut vaihtoehto on se, että se otetaan jostain tuolta Jenkeistä joku semmoinen pystysunnan kiekon valmentaja, koska se pystysunnan kiekko on se, missä sitä eniten sitä luovuutta ja sitä, niin kuin, sitä painamista ja sitä niitä yksi-ykkösiä, kaksi-kakkosia tulee, että vedetään niin kuin päästä päätyy. Ja sen kanssa ruvetaan hiomaan sitä systeemiä, koska niin kuin Suomi on niin pieni maa, Suomi on niin pieni valmentajamarkkina, että jos joku nuorempi valmentaja haluaa tulla tänne, joka on semmoinen, on semmoinen idearikas ja haluaa lähteä toteuttamaan tätä asiaa eteenpäin, niin kyllä. Mutta mistä se, onko nyt Suomessa tällä hetkellä vapaana semmoisia, vai onko tässä nyt sitten niin kuin se tilanne, että mä en usko siihen, että Pönö nyt tekee 3 vuotta tässä näin päävalmentajan hommia. Koska tämä on niin käymisvaiheessa tämä homma, mikä se HDHT:n rooli on tässä pikkusen niin kuin avoimet. Ja sitten kun Hämäläinen, mysteeri, kyllä. Jos peli on mysteeri, niin se Hämäläinenkin on siellä taustalla mysteeri, että jatkuvasti tulee kaikenlaista tarinaa tulla lehdissä ja niin kuin tästä mysteerimiehestä. Kyllä. Että niin kuin mikä hänen virallinen rooli on tässä systeemissä. Tällä mikä hetkellä ja tulevaisuudessa. Kyllä. Että onko se niin kuin siinä, että halutaan joku jenkkivalmentaja ja sitten tai venkki tai joku ulkomaalainen valmentaja. No Jukka Seppänenhän tässä MTV3 haastattelussa sanoi, että tämmöistä jenkkien U20-tyyppistä kiekkoa hän on tällä pelipaikattomalla kiekollaan silloin tarkoittanut. Niin no ei meiltä Suomesta löydy semmoista valmentajaa, kuka sitä pystyisi lähteä tekemään. Eli siinä tämä sun pointti, että sieltä Jenkeistä joku tämmöinen pystysuunnan kiekon nuori valmentaja. Niin Anahan taisi sanoa se sama asia. Taisi olla, itse asiassa olisi U18, mutta sillä ei ole mitään väliä. Ne molemmat tarkoitti samaa. Mutta kyllä se varmaan se, että jostain yliopistokiekosta niin tulee tälle. Tuleeko Jussi Ahokas takaisin Suomeen sitten pystykiekon tämmöiseen uuden pelitavan soidun kantajana, en ikimaailmassa uske, koska miehellä on väylät nyt Pohjois-Amerikassa auki, niin kannattaa jäädä sinne. Kyllä. Mutta mistä löytyisi semmoinen? Niin. Mun mielestä ulkomaalainen käskiä tähän hommaan, niin sitten me nähdään, että miten tämä niin systeemi toimii. Just näin. Sitten me nähdään se, kun sitä on ajettu 3 vuotta siinä. Tuleeko siinä se sitten, että palataan vanhaan, tehdään jonkunlainen hybridi? Meneekö tämä, onko tämä täysin ainutlaatuinen ja sitten meillä niin kuin täällä Jyväskylässä on tehty jotain elämää suurempaa tämän homman suhteen? Niin. Tai jääkiekkoa suurempaa? Näinkin voi olla. Mä oon sen verran parkkiintunut insinööri näiden asioiden suhteen, että kun mä uskon siihen toisteisuuteen, mä uskon siihen, että kun asioita tehdään, sillä kentällä toistetaan tiettyjä juttuja ja voidaan niin kuin matemaattisesti mallintaa tiettyjä asioita. Haetaan niitä pieniä syöttökolmioita siihen ja muuta, niin se pystytään niin kuin pelaamaan ja lyhyillä syöteillä mennään keskialuetta ylite siinä. Että niin kuin mulla on vaan niin kuin sellaiset vanhat totuudet tästä tämmöisestä pallopeliajatuksesta, että miten niin kuin, että liikutaan joukkueena, haetaan joukot alas, lähdetään ylöspäin. Ei lähetä siihen mitään, niin kuin paljon näkee nyt tuolla junnuissa tämmöinen pelitaktiikka, kun pakki lähtee enää nostamaan, niin hyökkäytyy karannut ja lähtee takaisinpäin tulemaan. Eli siinä pelivirtaus pitäisi lähteä siitä, että lähdetään siihen pelivirtauksen mukaan ja sitten saadaan täyteen vauhtiin niitä syöttöjä. Niin mä uskon tämmöiseen vanhakantaiseen, tai tämä nyt on varmaan vanhakantainen, mutta tämä on se, mihin mut on varmaan mulle tuonne päähän lyöty. Ja se tuohan tokaisi jossain vaiheessa, että
toi silloin 20. päivä keskisuomalaisen haastattelussa, samana päivänä kun potkut oli tullut, niin Viitanen tokasi, että ei kannata turruttaa omia aivojaan siitä, että pitää olla avoin kaikille uudelle ja uudelle ajatuksille. Joo, olen avoin uusille ajatuksille, mutta sitten mä aina mietin niitä, että mä mietin, näen ne mahdollisuudet, mutta perusinsinöörinä mä näen myös siinä, että mitä tässä analyysiä tekemään. Kyllä, että siinä niin kuin tulee sellainen spot-analyysi pyörii päässä. Kyllä, juuri näin. Joo, se, minä en jääkiekosta ymmärrä, sen on sanonut aikaisemminkin, enkä ymmärrä nyttekään mitään, mutta se vanhakantainen ajatus tulee minulta, kun teinipoikana tai varhaisteininä pelasin Kuusaan pallossa koripalloa ja isäni valmenti meitä ja siellä ei kanssa haihateltu tämmöisen nykyaikaisen pelin perään, vaan siellä pelattiin niin kuin koripalloa on aina pelattu. Ja siksi minä olen tällainen jää. Mutta sen minä sain aikaiseksi, että mä poimin tuolta valmentaja markkinoilta tuonne nimiä, ketkä nyt olisi vapaana. Marjamäki, näkisin, että lyö ruksi päälle. Rautakorvelle lyö saman tien ruksi päälle. Sitten olisi Hölöniemellä. Taitaa olla Ilves. Ainakin huhut kertoo, en nopeasti googlaamalla en löytänyt vahvistusta. Ei ole valmiita, se voi olla, Hölö on Hölöhän olisi vanha Hämälä se kaveri. Kyllä. Tai valmentajakaveri. Niin, valmentajakaveri, se on niin, Lausannesta. Joo. No sit on Vili Peltonen, ei ole jatkosoppari julkaistu. No sähän näet siinä, niin otetaan vanha Lausannen kolmikko tänne näin. Se otetaan Vili Liemellä ja sitten, sitten Hämäläinen on kolmosena siinä. Just joo. Näin. No siinähän se olisi toimiva kolmikko. No sit olisi vielä Mr. Jokinen, Olli Jokinen, Jukureista. No mä toivotan hänelle hyvää uraa ulkomailla, koska nyt ei kannata jäädä tänne Suomen maahan, koska mies puhuu täydellistä englantia, NHL:ssä hänet tunnetaan joka paikassa, hän näyttää hyvältä. Juu, ja näytöt on kovat. Niin, ja sitten näytät, että kun pienellä budjetilla on tehty asioita oikein, niin mä nostan vaan niin kuin näkymättömän hatun päästä ja Ollille vaan, että hyvää matkaa. Samoin. Siellä niin kuin, ikinä meren tuolla puolella. No kyllä me voidaan sanoa, että meren toisella puolella. Että voi ruveta katselemaan niin kuin sitä jostain. Ehkä hakee Sveitsistä tai Ruotsista vähän vauhtia, mutta kyllä mä näen, että se Jokisen lopullinen määränpää on siellä Amerikan mantereella. Juuri näin. Niin. No siinä oli ne, mitkä mä nopeasti löysin. Eli no nyt me päädyttiin sitten siihen, että Vili Peltonen. Onhan meillä Karri Kivi. No Kivi on vielä, joo. Karri on itse asiassa semmoinen nimi, mitä mä oon joskus haaveillut, että haluaisin nähdä Jypin valmennus. Hei, mites tuo Pikkarainen? Totta. Kato, nyt ei tarvii edes googlea. Karri Kivi, en usko, että tulee Pikkarainen. Voisi tulla. Mutta onko semmoinen valmentaja, joka pystyy sitten lähteä valmentamaan tätä haluttua pelityyliä? Se sopimus olisi, sopimus kestäisi se allekirjoituspäivän, koska veikkaisin, että siellä olisi semmoinen melko vahva tahtoinen joensuulainen, tuli suksilla varmaan mulle tuon pihaan. Se on verran lunta, että varmaan vetää se tuolta jostain suksilla. Mähän olin kerran silloin, kun tuli se suksi juttu, kun se oli tullut jossain Helsingissä palaverin ne suksit jalassa, niin se oli sitten Laajavuorossa yötä ja mä olin syömässä ampulla asiakkaiden kanssa, niin perkele kun nauratti. Se oli tullut hiihtämästä just siinä, sellainen 2 metriä ja sitten kun semmoinen niinku se hönki eteenpäin, sillä leveällä nenällä. Joo, härkämäinen kaveri. Joo. Niin. No sitten olisi tietysti, jos eläkepäiviltä ruvetaan repiin, niin olisi siellä Tamitammista ja Raimo Summasta ja muita. Mutta en mä oikein niin kuin löytänyt semmoista, kenet minä näkisin Jypin penkin takana ensi kaudella, jos se tulee tuolta talon ulkopuolelta valmentaja. Niin. Ja veikkaa, että Vili Peltosellakin on joku muu suunnitelma jo kuin Jyp. Veikkaan kanssa, jos se siis vähän... Siis siellähän on niinku oikeasti, jos mies lähtee HIFK:sta johonkin suomalaiseen toiseen seuraan valmentamaan, niin sehän on niinku, Helsinkihän pysähtyy. Niin, pysähtyy. Se on Norrinsonin kadulla, niin se olisi kyllä semmoinen kuvaus, kun se hakee kamansa sitä pois, että siinä olisi nimittäin pettynyttä henkilöä. Hei, siinä olisi muuten Jokereille aika kova julkisuustemppu, ne palkkaisi Ville Peltosen päävalmentajaksi. Niin. Niin. Helsingin Jokerit. Pitäisikö meillä jo pakettiin tämä homma? Melkein. Joo, ei täysin. Rupea olemaan jo semmoinen. Aloitettiin vakavasti ja sitten vähän aikaa porttiin ja vähän aikaa. Ja sitten lopussa päästiin taas vauhtiin. Kyllä, mutta loppukaneettina, niin minä olen oikeasti huolissaan tällä hetkellä tästä Jyp Jyväskylän lähitulevaisuudesta. Meidän podcastia ei ole sensuroitu millään tavalla tässä, mutta me mietittiin, että koetetaan vähän positiivista klangia. No aluksi lähdettiin vähän vaahtoamaan, mutta
ennen peliä, jos oltaisiin hävitty, niin tässä me oltaisiin kirjautu taas. Joo, eilinen peli oli, se oli meillekin hyvä asia. Se valo vähän semmoista positiivista henkeä tähän tekemiseen. Kyllä varsinkin sen viimeisimmän jukuripelin jälkeen, niin mä olin kyllä todella kiukkunen ja harmistunut. Kyllä. Saanko loppuun lausua pari sanaa? Totta kai. Alpo Suona oli käynyt täällä luennoimassa. Joo, huomasin. Ja Apehan on mun semmoinen henkilökohtainen suosikki täältä takaa. Ja siellä tulee semmoisia, siellä tuli ihan hyviäkin lätkäjuttuja siellä, muun muassa se, että niinkin yksinkertainen lause, mikä oli tullut. Mä kuulin, mä en ole siis paikalle enää päässyt, mulle tuli kutsua, mutta alkuhan oli kertonut vähän jääkiekon historiaa, mutta sitten olisi kertonut semmoisen jutun, että jos pelataan 1-1 tai 2-2, niin se on henkilökohtaista taitoa, kun semmoista pelataan. Se on pilkkää henkilökohtaista taitoa, mutta kun mennään 3-3, niin silloin tulee tämmöiset niin sanotut joukkuepeliasiat enemmän esille sinä. Mä rupesin funtsimaan tätä ja pyörittelen päissäni, niin noinhan se on itse asiassa. Enemmän sulla tulee kikkaa, silloin kun sulla on 3 kentällä siellä, niin silloin sä tarvit enemmän sitä joukkuepeliä. Mutta 1-1 ja 2-2, niin se menee pelkällä sillä kikkailulla. Kikkailulla. Niin. Kyllä. Mutta sitten olihan Ape painanut vanhana teatterihenkilöä, niin ihan klassikon siinä. Se oli vähän aikaa kattonut ylöspäin siitä ja kommentoinut, että tiedättekö, että jääkiekko on silloin aidoimmillaan. Kun 2 joukkuetta pelaa järven jäällä, kirkkaalla jäällä, keskellä laitetaan kiekko. Ottelun jälkeen mennään saunaan, juodaan oluet ja kukaan ei muista lopputulosta. Jaha. Onko tämä hyvä lopettaa? No siihen on aika hyvä lopettaa. Tuo on kyllä tyhjentävä. Näin markkinatalouden aikana niin joutuu arvostaa Apea kyllä. Kyllä. Ape suunnattavasti arvostaa kyllä, niin kuin se on kuitenkin semmoisena karpapyllyn aikana ollut siellä eurooppalaisella päävalmentajalla, kun Don Cherryki on tehnyt vielä videoita niistä polvitaklauksista ja muusta, niin arvostan suunnattavasti. Mutta kyllähän tämä nyt on se, 2 joukkuetta pelaa tyhjällä jäällä. Niin. Kyllä. Minä tajan viikonloppuna lähteä tuohon Vaajavirtaan mökille kolaamaan kyllä jään. Ja siihen. 2 joukkuetta sinne. Sitten käydään Matusun kanssa, mun tahkolla, mä en pääse. Grindaamaan. Se, 2 joukkuetta ja sitten juodaan oluet, että kukaan ei muista lopputulosta. Näin sanoi. Tämä on vähän niin kuin meillä tuo janokkaiden pakkien, tai itse asiassa ei janokkaiden pakkien, vaan Kypärämäen Janon vuoron. Talviklassikko. Mutta se alkaa sinne päivällä ja sitten me mennään selkeän matsin saunalle. Noniin. Kukaan ei muista lopputulosta. Ei taatusti. Hyvä. Näihin sanoihin hyvä lopettaa. Joo. Kiitos Heikki ja kiitos katselijat ja kuuntelijat.